Yksi tuottama dokumentti. Homolapsien kokema viha netissä. Laaja kuvausdokumentti siitä, mitä vihaa homolapset kokevat heteroilta, jotka ovat tunnetusti erittäin homofobisia ja rasisteja. He vihaavat homolapsia ja tämä dokumentti kertoo siitä tarkemmin. VT:n tuottama uusi sarja Oikeisto on paha on sarja, joka kertoo pahoista oikeistosetistä, jotka ajattelevat äärioikeiston maailmassa. Ja siis kaikki varmaan tiedätte, että äärioikeistoa emme hyväksy VT:llä. Tämän takia teimme tämän humoristisen sarjan, joka kertoo oikeistosetistä. Esitetään kakkosella 29.11. uusi lasten sarja VT:ltä Terian Tero, jossa on Teron vaikeuksista kuvaavaa elämää. Esimerkiksi sen takia, että hän on Terian vapaasti ja hän kokee paljon kiusaamista koulussa. Joten tämä on hieno sarja, jonka olemme tehneet VT:llä ja se esitetään 7.8. TV2.